Joku kaipaa sitä laajaa tulta. Oliko hauska? Jep. No se on tosi liekeräiskä, jos on tötteröviä. Tarpeeksi. Oliko hauskaa? Mitä maatra on tää luva? Mitähän mun kannattaa saada kuvaa sit, kun joku muukin käyttää sitä? Käyttää selkoin. Ei se ole kuitenkaan se lampua. Ajatelkaa positiivisesti. Se laskee kuitenkin rummun tyhjäksi tuolta 5 minuutin tuolta. Siellä on puolko, okei. Mennään. Sitten voi tuottaa samaa aikaa vielä. Ei ole vaikka niinku overkilli tai mitä. Vai puhuu joku Jugoslavia ennen mitään? Eli mikä muuta näin? Ota saatana se
Siin on... Jere, voi tulla pitää siittää oikein! Tuki! Tuki, Rusu! Mä kysyn, mitä se tarjotankin. Lauri, sene! Ajoi! Mikä työn? Mä rampa! Jos! Varo lehti huoneessa on pihu. Suojan takana eessä. Joka puolella. Ai saa. Ai vittu. Mihän maassa? Meni! Au! Aika hyvin tälleen niinku vaihdetaan se tän mittaisella aseella. Mutta on tullut piippu. Mieli, et kohta tulee vittu.
on semiautomaatti kakkosen alko. No se yrittää kovasti, mutta kun ei se kerkeä. Ovi aukas kakkonen. Vittu, mä lähden tän kanssa sisälle. Minne? Ai perkele. Vessa on puhe. Vessa on puhe, se on kiekkomaan. Vessa on puhe.